Minä olen Lehtinimen Eija ja me ollaan täällä Tervolan nuorten työpajalla. Minä toimin täällä yksilövalmentajana. Meillä täällä työpajalla tehdään ihan monenlaisia hommia. Meillä on puupuoli, missä tehdään noita asiakastöitä, entistetään huonekaluja ja sitten me tehdään tietenkin eläkeläisille pihatöitä, talvella on etupäässä lumitöitä ja kesällä nurmen leikkuuta ja pensasaita, aitojen leikkuuta ja tämmöistä ja tietenkin polttopuita tehdään. Ja minä taas, minun toimenkuva on enemmän tämmöinen hoidon tämmöistä ihmisten arjen asioita, sanotaanko näin. Että olen mukana noissa kuntouttavatyötoiminnan palavereissa ja opastan täällä meillä pajalla olevia niin näissä virallisissa asioissa, esimerkiksi Kelan eri tukien hakemisessa tai jos joutuu muuten olemaan yhteyksissä viranomaisiin, samaten niin kuin työvoimapalvelujen asioissa autan meidän pajan porukkaa. No, pajalle nuori voi tulla vaikka työkokeiluun katsomaan, jos on kiinnostunut puutyöpajan tehtävistä. Sitten voi tulla tietenkin sen kuntouttavaan työtoimintaan, jos on hänen kohdallaan sopiva palvelu. Samaten työssä oppimisjaksoille voi meille tulla. Ja tietenkin meillä on nuorille oistaa palkkatukityötä, jos on työttömänä työnhakijana. Ja täyttyy ne palkkatukityöehdot, niin semmoinenkin on mahdollista. Nyt kun meillä on menossa tämä opinnollistamishomma, niin toiveissa on, että tässä voidaan ruveta kirjoittamaan osaamistodistuksia, että nuorelle jäisi joku hyöty tästä työpajalla olleesta ajasta.